Eeva, ole nyt hiljaa, naapurit kuulevat. Entäs sitten? Yleinen syyttäjä pidättää rikollisen Naikkosen omassa asunnossaan hyvin nukutun yön jälkeen. Se teemästä vainosta on. Ne nostaa vielä sun palkkaas. Raastuvan penkillä haalasin minä mustalaisen verra. Ja syyttäjän sängyssä makasi se irtolainen Eeva. Ja varste vakisi ja orkkaan nyt intemera. Lopetan nyt! Voi, mähän yritin vain olla Mäntän lentolehtisillä tiedottaa ritarillisille poliisisedille, että yleinen syyttäjä pitää mua vangittuna linnassaan. Olet tehnyt nyt Laura-alaiseksi aivan riittävästi. Niin, ja omissa silmissäni. Mä luulin olevani jo kyllin kokenut antaakseni. Mitä? Piut out kaikille tunteille. Mutta... Älä yritä enää mitään temppuja. Tunnen sinut jo tarpeeksi hyvin. Ja sä voit olla iloinen siitä, että et tunne mua niin hyvin kuin olisit toivonut. Viime yönä. Vai mitä? Ja entäs jos mä en menekään poliisilaitokselle? Minä luotan sinuun. Ai, jossakin edes luotat minuun. Uskon, että tulee läheskään niin mahdoton kuin miltä vaikutat. Mutta muista. Minun apuun ei sinun tässä jutussa kannata luottaa. Ei, sen mä tiedän. Sullahan on maines ja virkaura. Sähän oot syyttäjä. Hyvää huomenta. Näkeni rakkaani. Sinne tänne, tuskin tilaa elämänne. Mutta kauniit sääret sukat yllä, ne sen voivat tehdä kyllä. Järki häipy, silmät vääntyy, askel tärten perään kääntyy. Kaikki suonet sykkii, verta kuma lykkii, sydän syrjällänsä kykkii. Magneetti ja pullin pehtaan, sukat ovat. Aina väistää kesän vaan, aina väistää kesän vaan. Tämä laulu oli teistä, neiti Tavanen. Minä olen aina ihailut teidän sääriänne julisteissa. En koskaan uskonut pääseväni näin lähelle ihanaa todellisuutta. No. Eihän ole lainkaan niin mukava mies kuin miltä vaikuttaa. Minun on pakko kutsua hänet mukaan juhlimaan, muuten hän koputtelee kaiken yötä seinään. Ja muutenkin hän on kylmä, raaka ja tunteeton. Oikein Raastuvan pyöveli. Yhdessä tuon Lehtisen kanssa julistavat mitä hirvittävimpiä tuomioita. Oikeuden jäsen. Tuomarit Helsteen ja Lehti. Jatko. Mä aletaan joskus kuullakin teistä jotakin. Jos se oli jotakin hyvää, oli varmasti kysymys minusta. Mutta jos taas oli jotakin pahaa, oli varmaan kysymys tuomari Lehtisestä. Tanssitteko? Mielelläni. Magneetti ja pulli tehtaan, sukat ovat, aina väittää kehtaavaan, aina väittää kehtaavaan. Hyvä. Saatte palkankorotuksen. Tai ainakin säästytte seuraavalta alennukselta.